Tässä meillä on tavallinen suomalainen terassi, ja tänään näytämme, miten sen voi suojata sateelta ja tuulelta pikkunasääsuojilla. Tämä vaatii jonkin verran esivalmisteluja, jotta runko saadaan valmiiksi pikkuna-asennusta varten. Kuten näet, terassin katto on kiinnitetty suoraan betoniseinään. Yleensä käytämme koukkuja pikkunan kiinnittämiseen, kun asennuspinta on 90 asteen kulmassa. Tässä tapauksessa emme kuitenkaan halua porata reikiä betoniseinään. Sen sijaan asennamme ylimääräisiä puisia pylväitä, jotka toimivat kiinnityspintana. Toinen ongelma on karmin ulkoneva osa juuri siinä kohdassa, jossa ikkunan reunaa tulee olemaan. Leikataan se ensin pois. Mutta ei siinä vielä kaikki. Haasteena on myös se, että yläpalkki ei ole samassa tasossa pylväiden kanssa. Sujuvan ja sileän asennuksen varmistamiseksi on suositeltavaa, että kaikki asennuspinnat ovat samassa tasossa. Tämän saavuttamiseksi kiinnitämme yläpalkkiin ylimääräisen puupalkin. Yleensä pikkuna asennetaan ulkopuolelta, näin pylväät pysyvät kuivina sateella ja sisällä on enemmän tilaa. Jos tämän tyyppiselle asennukselle on kuitenkin esteitä, pikkuna voidaan asentaa myös sisäpuolelta. Nyt kun runko on valmis, otetaan mitat. Tilausta varten meidän on ilmoitettava aukon vapaa leveys mitattuna pylväästä pylvääseen ja aukon vapaa korkeus yläpalkista lattialle. Sinun ei tarvitse huolehtia pikkunan reunan leveyden huomioon ottamisesta. Se säädetään automaattisesti kummankin sivun kiinnitystyypin perusteella. Koska haluamme vetoketjuoven, mittaamme oven halutun leveyden ja etäisyyden aukon vasemmasta reunasta oveen, joka tässä tapauksessa on 0. Kun kaikki mittaukset on tehty, on helppo tilata halutun kokoiset sääsuojat netistä. Kun tilaat ovielementtiä, ota huomioon, että etäisyyden aukon vasemmasta reunasta oveen tulee olla joko 0 senttimetriä tai yli 30 senttimetriä. Pari viikkoa myöhemmin mittatilaustyönä valmistetut sääsuojamme saapuvat. Kun kaikki valmistelutyöt on tehty, asennus on nyt lastenleikkiä. Tässä tapauksessa olemme valinneet pikkunan ruuvikiinnityksen joka puolelta. Tämä päätös on kaksitahoinen ensinnäkin, koska emme aio irrottaa sitä joka kesä, ja toiseksi, koska viemäriputkikiinnitys ei mahdollista kääntöpainikkeiden kiinnittämistä joihinkin paikkoihin. Tämän elementin oviosa on tehty hyttysverkosta. Toisin kuin PVC-kalvoa, jota ei voi rullata, kun lämpöaste on 0 alapuolella, hyttysverkko voidaan rullata vapaasti ylös ja alas myös kylminä talvina. Voimme yhdistää eri materiaaleja yhteen pikkuna-elementtiin tilaustyönä tehtyjen piirustusten ansiosta. Ovielementin alakulmat lähellä vetoketjua kiinnitetään ruuveilla. Näin varmistetaan, että elementti pysyy kireänä myös silloin, kun oviosa on rullattu ylös. Materiaalin suoristuminen täysin tasaiseksi kestää yleensä muutaman päivän, jos se on kiristetty hyvin. Mutta emme halua odottaa ja käytämme lämpöpuhallinta nopeuttamaan prosessia. PVC-kalvo on erittäin joustava, se laajenee kuumuudessa ja supistuu kylmissä lämpötiloissa. Yksinkertainen ratkaisu ryppyjen tasoittamiseksi on puhaltaa varovasti kuumaa ilmaa, jolloin materiaalin koskematon ulkonäkö palautuu nopeasti. Ja siinä se on täydellisesti suojattu ulkotilaa pikkunasääsuojien ansiosta.